asuin tulossa. Mä en ollut asumissa laitoksessa. Haluan asua kalliossa, pommisuojassa rauhassa. Me ollaan yksi Suomen parhaimpia ja tullaan aidalle. Kalle, mä en jaksa, kun toi koko ajan kattoo mua niin saatana vihaisesti. Mä en pysty soittamaan. Älä kari katossani. Niin. Koko ajan vittu mulkoilee mua. Jalkahoitaja, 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 vittu! Kiitti vaan, kun sä pelasit vittu mun päivän taas. Saatana paska-aivo! Punkkimuskaa, täyttä roskaa. Kattokaa, Pertti Kurikan nimipäät, Red Lungs Records. Kundit, tässä se eka on. Hei hei Suomi! Hei Suomi Raula! Nyt pitää riohu oikein kuunnella. Selvä, mennään. Tässä pärässä lukee perkele! Give those thank you.